No niin, olemme jälleen kokoontuneet asiantuntijoiden kanssa keskustelemaan Koranista. Paikalla ovat Anas Hazar, Suomen islamilaisen neuvoston puheenjohtaja, ja professori Jaakko Hämeenanttila. Tervetuloa. Kiitos. Kiitoksia. Tarkoitus on keskustella muutamasta pääteemasta, eli jumaluudesta, herruudesta ja maailmankaikkeudesta. Eli miten nämä teemat avataan ja käsitellään ja mahdollisesti päätetään Koranissa. Miten lähestyisitte näitä suuria kysymyksiä? No, varmaan se, mikä ensimmäisenä tulee mieleen tuosta listasta, on tietysti se islamin erittäin vahva Jumalan ykseyden korostaminen. Eli toki kristinusko ja juutalaisuus on myöskin monoteistisia uskontoja, mutta näistä kolmesta uskonnosta islam selvimmin on semmoinen hyvin vahvan ja niin kuin tarkkarajaisesti piirretyn yksi Jumala. Että se korostaa Jumalan kaikki valtiot kaikilla mahdollisilla tavoilla, hänen täydellistä semmoista niin kuin vertailemattomuuttaan, että mikään ei ole ikään kuin Jumalan kaltainen. Ja sitten esimerkiksi juuri erona kristinuskoon tietysti on se, että vaikka kristinuskoon on niin kuin omalta näkökannaltaan totaalisen yksijumalainen uskonto myöskin, niin kolminaisuusoppi tuo tietysti siihen sellaisia piirteitä, jotka varsinkin niin kuin ikään kuin ulkopuolelta tarkasteltuna tuntuu hyvin, hyvin sellaista niin kuin monoteismin kompromettoivalta, monoteismin vaarantavalta piirteiltä, mihin islamilaisessa polemiikissa usein on kiinnitetty huomiotakin sitten. Mitä tämä kolminaisuusoppi tarkoittaa? No, kolminaisuusoppi on tietysti, jos paikallaan kristillisen teologin selittää, mutta että periaatteessaan tarkoittaa siis sitä, että kristinuskon Jumala, vaikka hän on yksin, niin hänellä on kolme erilaista ikään kuin tavallaan voisi sanoa persoonaa tai ilmenemismuotoa, että hän toista näyttäytyy isän Jumalan hahmossa ja toisaalta sitten on ollut maailmassa historiallisesti Jeesuksen hahmossa ja sitten vaikuttaa elämässä pyhän hengen kautta. Ja nämä kaikki kolmehan ne ovat yhtä ja samaa, siis ne eivät ole eri jumalia tai eri hahmoja, vaan ne ovat sen saman Jumalan kolme eri puolta. Ja tämä on tosiaan siis sellainen, missä islam polemiikissa on hyvin paljon kautta vuosisatojen keskusteltu siitä, että se on lähtökohta ikään kuin sille, että islam on usein nimittänyt kristinuskoa sitten monijumalaiseksi tällä perusteella. Ja Jeesus ei myöskään ole Jumalan poika. Jeesus ei ole islamin mukaan Jumalan poika, että siihen tehdään tarkka raja. Tosin Jeesus on Jumalan kunnioitettu profeetta, että siinä on tämä ikään kuin Jeesuksen ala- ja yläraja, jossa islamilaiset näkemykset liikkuvat. Joo, tuossa kun puhutaan Jumalan ykseydestä, niin siinä on islamissa kaksi käsitettä. Siinä on ensin herruuden ykseys ja jumaluuden ykseys. Mehän tiedetään, että myös arabit ennen islam, niin myös uskoivat Jumalan herruuteen, että hän on luoja. Eli kukaan heistä ei ollut eri mieltä siitä, että maailma loi kaiken. Mutta sitten kun tultiin Jumalan palvomiseen, eli jumaluuteen, eli jumaluuden ykseyteen, sitten he rinnastivat hänen rinnalleen muita ja palvoivat näitä patsaita Jumalan rinnalla. Eli he osoittivat Jumalan palveluja sitten muillekin kuin Jumalalle. Jos kaikki on Jumalan luoma, niin sitten miksi osoittaisi mulle? Jotta se on sitten, se ei ole enää monoteismi, vaan se on sitten, se rikkoo uskoa, että palvoo muuta kuin Jumala. Ja nämä on ne kaksi tärkeintä. Eli Jumala luojana, niin he kaikki uskoivat siihen. Jumala herrana, he kaikki uskoivat siihen, mutta Jumala Jumalana, joka ainoa, joka ansaitsee palvonta, eivät uskoneet. Niin tämä oli erottava asia. Ja niin monessakin vielä tähän päivään saakka on sellaisia ihmisiä, jos heitä kysyt, kuka loi maailman, niin sanovat Jumalaa, mutta he eivät palvo häntä, he eivät rukoile, he eivät tee mitään. Niin he uskovat osittain näin ollen, niin, joka ei ole se oikea tapa uskoa Jumalaa islamin ja Koranin mukaan. Tietenkin kun puhutaan uskosta, niin siihen liittyy myös hyvä teko ja että pitää tehdä hyvin. Eli ei riitä, että pelkästään usko Jumalaan ja palvoa häntä, mutta myös pitää tehdä hyvin. Siitä lähdetään eteenpäin. Polemiikkihan on sikäli jännittävä, että se kun lukee Korania, siellä on usein Jumalan moneuteen liittyvää polemiikkia, joka osittain niin kuin Koranissa vanhemmissa kerroksissa se on ehkä juuri enemmän suunnattu näitä Mekan pakanoita vastaan, eli Korani katsoo, että Mekan pakanat tosiaan uskovat, että Jumalalla on tyttäriä muun muassa, ja se kiistetään Koranissa hyvin, hyvin jyrkästi. Mutta sitten myöhemmissä osissa on sitten vastaavan tyyppistä
polemikkia kristittyjä vastaan, eli puhutaan sitä Jumalan pojasta. Ja nämä on osittain menneet myöskin Koranissa, siellä tulee sekaisin, että kohdat, jotka alkujaan ovat varmaan liittyneet juuri tähän mekkalaiseen pakanalliseen kontekstiin, ne on sitten myöhemmin, niitä on käytetty ikään kuin kristittyjä vastaisessa polemiikissa keskustelussa. Ja ikään kuin varmaan monet muslimit mieltävät, että siinä Koranissa puhutaankin näissä asiassa kristinuskosta, vaikka ehkä todellisuudessa historiallisesti niin siinä alun perin puhuttiin juuri siitä mekkalaista pakanuudesta. Siinä on selkeitä kohtia, missä kun puhutaan medinalaisesta vaiheesta, eli Korani on ilmoitettu vasta Medinan vaiheessa, siinä on enemmän keskustelu sekä juutalaisten että kristittyjen kanssa. Ja kun puhutaan näistä, niin siinä erotetaan, että osa kristitystä sanoi, että tästä kolminaisuus usko, ja osa uskoi, että Jeesus on Jumala, ja osa uskoi, että Jeesus on Jumalan poika. Ja keskustellaan näistä kolmesta käsitteistä ja kumotaan niitä Koranissa, niin että näin ei ole, vaan Jumala on yksi, hän on ainoa Jumala. Tämä erottelu siis liittyy historialliselta kannalta näihin Medinan pakanoihin ja sitten kristittyihin teologiseltakin kannalta, mutta entä juutalaisuus? Miten tämä ero näyttäytyy suhteessa juutalaisuuteen? No, Korani myöskin katsoo yhdessä hyvin vaikeasti ymmärrettävissä tai tulkittavassa kohdassa katsoo, että myöskin juutalaiset nimittäisivät Osair nimistä hahmoa Jumalan pojaksi. Ja tämä on tietysti herättänyt paljon niin kuin tutkijoiden keskustelua siitä, että mihin tämä viittaa. Ja se on edelleen sangen vahvasti auki, koska juutalaisuudessa ei ole tällaista Jumalan poika-käsitystä, messiaanisia käsityksiä. Toki on olemassa, toki messias on hyvin, hyvin korkeassa asemassa ja tärkeässä asemassa juutalaisuudessa, mutta tällaista niin kuin Jumalan poika-ajattelua messiasta ei juutalaisuudessa ole. Eli jos näitä uskontoja ruvetaan niin kuin monoteismin kannalta jaottelemaan kristinuskoa, juutalaisuutta ja islamia, sen tavallaan juutalaisuus ja islam menee helposti siihen samaan koriin. Ne ovat samantyyppisiä, kun puhutaan Jumalan ykseydestä. Kristinusko on sitten vähän erilainen. Ja tämähän on se piirre, joka liittyy aika moniin muihinkin asioihin, että jos me näitä kolmea uskontoa laitetaan niin kuin tällaisiin koreihin, että mitkä kuuluu enemmän yhteen. Toki juutalaisuus ja kristinusko kuuluu esimerkiksi suhteessa vanhaan testamenttiin, joka myöskin kristityille on pyhä kirja, vaikkakaan ei niin tärkeitä ne ovat pyhiä kirjoja, ja vaikkakaan ei niin tärkeitä kuin sitten Uuden testamentin kirjat, mutta kuitenkin ne tunnustetaan siinä nämä uskonto yhdessä. Mutta sitten esimerkiksi puhtauskäsityksissä juutalaisuus ja islam on paljon lähempänä toisiaan, lakikäsityksissä ja myöskin tässä Jumalan ykseydessä, että se on jännä nähdä, kuinka nämä kaikki kolme uskontoa, niin niistä aina kaksi on lähempänä toisiaan kuin se kolmas, ja vähän vaihtelevissa kuvioissa. Siinä on pakko muistaa, että Koranissa ja arabin kielessä ylipäätään, kun sanotaan sana an-nasara, qalatin nasara, eli kristityt sanovat, se ei tarkoita, että kaikki kristityt sanovat, vaan osa kristityistä sanoo monessa tilanteessa, koska tässä sanotaan, että he sanoivat näin, ja he sanoivat näin, ja he sanoivat näin, ja kun puhutaan juutalaisista, niin osa heistä sanoi näin Osairin kohdalla, mutta se ei tarkoita, että kaikki juutalaiset sanovat näin. Osa heistä rikkoi sabaattia, mutta ei tarkoita, että kaikki rikkoivat sabaattia, vaan että siinä on osa. Ja tästä voi joku lulla yleistämistä, mutta se ei todellisuudessa, se ei puhu joukosta. Siinä jotkut haluavat yleistää, mutta todellisuudessa Korani ei yleistää. Se ei ole tarkoitettu yleistäväksi. Että ne, jotka tekivät näin, älkää tehkö sama kuin he. Ne, jotka tekivät näin tästä kansasta, älkää tehkö kuin he. Niin se on se. Ja tässä kontekstissa pitää ymmärtää sitä ja pitää ymmärtää se kokonaisuus. Eli historiallinen yhteys ja konteksti on hyvin tärkeää Koranin tulkinnassa siis. Kyllä. Ilman muuta jo, että Korani niin kuin viittaa usein niin kuin aikalaistapahtumiin ja myöskin sitten nimenomaan tärkeää, jos nyt ajatellaan nimenomaan esimerkiksi suhdetta kristittyihin ja juutalaisiin, on se, että toki meidän täytyy muistaa, että se mitä Koranissa sanotaan, niin se liittyy siihen 600-luvun kontekstiin, että esimerkiksi välillä tavallaan niin kuin se kuva, mikä nousee kristityistä ja juutalaisista, se ei ehkä vastaa 2000-luvun evankelis-luterilaista kristinuskoa Suomessa, mutta se saattaa olla paljon lähempänä sitten 600-luvun Lähi-idässä ollutta kristillisyyttä, että toki kun me verrataan näitä uskontoja, niin aina se vertauskohdan pitäisi olla lähtökohtaisesti niin kuin orientaalinen kristinusko, että sitä lähdetään vertaamaan sitten islamiin niin kuin ensisijassa, jos halutaan tätä historiallista ymmärrystä saada, että saadaan, niin kuin, jos haluamme ymmärtää Korania sen omassa kontekstissaan. Entäpä maailmankaikkeus? Miten maailmankaikkeus näyttäytyy Koranin sivuilla? Mä vastasin itse tuohon lähinnä niin päin, että miten Jumala näyttäytyy maailmankaikkeudessa. Eli
Koranin sanomalla on hyvin keskeistä se, että luonto, tai ylipäänsä periaatteessa mikä tahansa myöskin historia, mutta muun muassa luonto niin kuin todistaa Jumalan ykseydestä. Että Korani usein korostaa sitä, että jos ihminen katsoo luontoa ympärillään, niin hänen pitäisi, jos hän katsoo sitä niin kuin avoimin silmin ja ikään kuin oikein, niin hänen pitäisi nähdä siellä se Jumalan ykseys siellä luonnon takana. Ja tätä on esimerkiksi nykyaikana eri islamin suuntauksissa käytetty esimerkiksi luonnonsuojelukysymyksissä hyväksi, että siis jos Jumala on luonut liito-oravat ja ne liito-oravat todistavat Jumalan olemassaolosta, niin ei siihen sitä niin kuin asfalttitietä saisi bygata niiden pesimäalueen kautta, että sekin on semmoista Jumalan halveksimista sanovat siis, eivät kaikki toki muuta, että tällaisia ajatuksia on paljon ollut liikkeellä. Niin, siinä on monia kohtia Koranissa, missä muistutetaan, että pohtikaa, miettikää, katsokaa maailman kaikkeutta. Se tämmöinen järjestäytynyt maailmankaikkeus, niin se ei voi olla, että itsestään tullut. Jos joku mietti pientä asiaa jos nykyisin, jos mietitään tämä kirja, mikä on minun edessä, ja joku luulee, että sattumalta, niin kaikki tämä 300 sivun kirjaimet tulivat itsestään sattumalta, ne tippuivat sinne koneeseen ja ne tulivat itsestään. Niin, ja sitten se tulostui ja nidoutui siis kaikki näin ja se tuli näin. Niin tämä sotii sen, siis järki ei voi hyväksyä sitä, että sattumalta tällainen kirja olisi tullut. Niin miten sitten koko tämä maailman kaikkeus? Ja sitten teissä itsessänne, Jumala viittaa Koranissa siihen, että ja katsokaa itsenne, jopa ihmisen itsessä. Jos yksi entsyymi ei ole enää paikallaan tai ei toimi, niin ihmisestä voi tulla dementti niin jo pikkuvauvana tai pikkulapsena 2-vuotiaana. Niin jos miettii, että miten tämä on ihminen itse, jos vaan pohditaan tätä, niin se ei voi olla, että sattumalta näin oli, että sattumalta tuli ihminen. Ei, vaan että siinä on pakko olla luoja, joka loi häntä siihen muotoon. Eli Koranin mukainen maailmankaikkeus on Jumalan luomus ja Jumalan luoma järjestelmä tai järjestys. Näin maallikon näkökulmasta se kuulostaa staattiselta, mutta toisaalta ihminen myös kokee valtavan määrän muutosta ympärillään. Miten tällainen maailma, tämä Koranin maailma suhtautuu muutokseen? No ainakin siis sillä tavalla, että Jumalan luoma maailma, sehän ei ole sillä tavalla staattinen, eli Jumala kun on etukäteen islamilaisen käsityksen mukaan kaikki tietävä ja kaikki voipainen, hän myöskin tietää, mitä tapahtuu. Eli siis se on vähän niin kuin se, että Jumala näkee sanotaan jonkun kananmunan ja tietää, että siitä kananmunasta kehittyy kana ja se kana viettää tietynlaisen kanan elämän ja sitten munii lisää munia ja mahdollisesti lajin kehitystä tapahtuu siinä sitten vuosituhansien mittaan. Ja tämä on ikään kuin kaikki siinä skeemassa, jonka Jumala on suunnitellut, että siis kaikki tapahtuu niin kuin Jumalan suunnitelmien mukaisesti ja Jumalan etukäteistiedon mukaisesti islamilaisen käsityksen kannalta ja sillä tavalla myöskin tuo muutos kuuluu siihen. Tietysti on sitten ne asiat, joissa Jumala on esimerkiksi säätänyt, että niissä ei ole muutosta, ja siis Jumala ei ole säätänyt, että nyt viini on toistaiseksi kielletty, mutta katsotaan sitten 2100-luvulla uudelleen. Eli että on tällaiset pysyvät säädökset, lähinnä eettiset, moraaliset, mutta sen sijaan maailman muutos, niin sehän ei mitenkään ristiriidassa sen kanssa, että etukäteen asiat tietävä Jumala on luonut systeemin tällaiseksi, että se muuttuu ja kehittyy siihen suuntaan, kun hän on tiennyt etukäteen. Koranissa viitataan kyllä muutokseen, ensinnäkin kehitykseen ja miten ihminen kehittyy kohdussa, niin ja siinä, että Jumala loi meitä vaiheittain, ei tullut vaan yhtäkkiä tuossa yksi kappale, niin vaan tähän kehitykseen kyllä viitataan Koranissa, että siinä on tietyn tyyppinen kehitys aina. Ja myös kun puhutaan maailmankaikkeudesta, niin Jumala viittaa siihen, että Jumala loi maailmankaikkeus voimalla ja hän laajentaa sitä. Eli tämä maailmankaikkeuden laajeminen on mainittu ihan selkeästi siinä Koranissa. Niin, ja sitten, että kun maailma loppuu, niin koko tämä maailma niin taitetaan takaisin, kuten kirja taitetaan kiinni. Eli Koranin mukainen maailmankaikkeus on rajallinen. Se siis loppuu joskus. Siis tuomiopäivänä kaikki tämä, mitä nähdään tässä taivaassa,
niin tämä on kaikki ensimmäinen taivas vasta meidän käsitteemme mukaan. Ja, niin Korani viittaa 7 taivaaseen ja tämä kaikki, mitä näemme, on vasta ensimmäinen taivas. 6 on vielä jäljellä. 6 on vielä sen yläpuolella, joo. Mikä se raja, mitä näemme, puhuvatko tieteilijät universumeista ja niin edelleen, niin se on minun käsitteeni. En voi olla täysin varma, mikä on se muuta kuin se, mikä Korani mainitsi. Tiedämmekö me jotakin näistä 6 jäljellä olevasta taivaasta? Niitä tiedetään sitten hadithien kautta, että niissä on enkelit, jotka palvovat Jumalaa. Ja sitten tiedetään, että siinä 7 taivaassa on sitten paratiisi ja helvetti. Olemme kokoontuneet keskustelemaan Koraniin liittyvistä kysymyksistä ja tarkoituksemme on jatkaa käsittelemällä Koranin tärkeimpiä käsitteitä, kuten tuomiopäivää ja jälleen heräämistä suhteessa paratiisiin ja helvettiin. Joo, tuomiopäivä on tietenkin yksi uskon kappaleista islamissa ja se on keskeinen asia, kun puhutaan Koranin viestistä, koska se on se aika, jolloin kaikki olennot kerätään sitten tuomittaviksi. Ne, jotka olivat vapaaehtois tai joilla on ollut vapaa tahto, ja myös ne, joilla ei ollut vapaa tahtoa, kuten eläimet. Eli kaikki kerätään kuitenkin, ja oikeudenmukaisuus toteutetaan sinä päivänä. Ja tämä koko kuvio on mainittu Koranissa niin useammassa kohdassa, että se on keskeinen sanoma Koranissa. Alkaen siitä, mitä tapahtuu ennen kuolemaa, kuoleman hetki, sitten kuvataan tuomiopäivän ja niiden välillä kuvataan myös, miten se maailman tuho tapahtuu, miten tämä maailman kaikkeus päättyy. Ja sitten paratiisi ja helvetin kuvaukset sen jälkeen. Eli koko tämä asetelma on mainittu Koranissa niin useammassa kohdassa. Ja se, mitä tuohon voisi täydentää, on tietysti se, että Koranissa, kun tuomiopäivästä myöskin helvetti ja paratiisin kuvaukset ovat hyvin keskeisiä, niin ne eivät myöskään siellä ikään kuin erillisinä teemoina, että ne liittyvät aika usein ja hyvin vahvasti tähän oikeudenmukaisuuden käsitteeseen, eli aika usein näitä kuvauksia tulee Koranissa sellaisten kohtien yhteydessä, jossa korostetaan esimerkiksi sosiaalista oikeudenmukaisuutta, kritisoidaan rikkaita siitä, että he eivät niin kuin tue köyhiä, eivät anna almuja, käyttävät vääriä punnuksia, siis huijaavat toisin sanottuna. Ja näissä yhteyksissä sitten tavallaan se pelote sille, että miksi ihmisten täytyisi käyttäytyä oikein ja moraalisesti, niin se on tuomiopäivänä tuleva tuomio, että ihminen ei selviä, Koranin maailmankuvassa ihminen ei selviä teoistaan maan päällä ilman niin kuin rangaistusta tuonpuoleisessa, jos hän on tehnyt jotain sellaista, josta ei niin kuin tässä maailmassa vielä tilille ole jäänyt, niin hän sitten jää tilille loppujen lopuksi silloin tuomiopäivänä. Ja tällä on varmasti ollut historiassa tietty pelotusarvo tai tällainen tietty vaikutus ihmisten käyttäytymiseen myöskin toki kristillisellä puolella aikaisemmin, että ihmiset on ehkä juuri sen tuonpuoleisen pelosta sitten silloinkin, kun heitä ei niin kuin muuten voisi pakottaa moraalisempaan käytökseen, niin ovat sitten kuitenkin joutuneet toimimaan tiettyjen moraalisäädösten ja eettisten säännösten mukaisesti. Toki ei se ole toivottomuuden sanoma, että jos joku on ollut syntinen, niin se tarkoittaa, että hän epäilemättä joutuu rangaistavaksi. Kyllä on siinä mahdollisuuksia myös mainita Koranissa katumuksesta, että voi katua tekonsa ja parantaa ja tehdä hyvin niin, että saa anteeksi. Voi saada anteeksi jo tässä elämässä, voi saada rangaistuksensa jo tässä elämässä, voi saada sovintonsa jo tässä elämässä ja niin ollaan sitten pelastuu tuomion päivänä. Niin, että se ei ole toivottomuuden siinä, että jos joku on tehnyt virheen, niin kaikki ihmiset tekevät virheitä kautta elämänsä, niin että se kuitenkin niin kauan kuin pitää sitä yhteyttä Jumalan kanssa, se on se tärkein asia kuitenkin, että muista se usko on se, mikä pelastaa lopussa. Anas, otit aikaisemmin esiin hyvin kiinnostavan vapaan tahdon käsitteen, kun jaoit vapaan tahdon ihmisille ja totesit, että eläimillä ei ollut vapaata tahtoa.
Vapaa tahtohan on länsimaisen filosofian keskeisimpiä kysymyksiä, ja Jaakko, olet selitysosassasi useammassakin kohdassa ja huomiossa viitannut tähän vapaan tahdon kysymykseen, muun muassa keskiaikaisten koranitulkintojen kohdalla. Miten sinä ajattelet vapaata tahtoa suhtaessa Koraniin ja islamilaiseen kulttuuriin? No, siitä on käyty islamin sisällä hyvin paljon niin kuin sekä filosofista että teologista keskustelua. Ja yleinen käsitys on juuri tuo, minkä Anas Hajari mainitsi, että ihmisillä on vapaa tahto. On tietysti ollut ajatussuuntauksia, jossa on katsottu, että ihmisillä sitä ei ole. Mutta se suuri filosofinen ongelma on tietysti ollut se, että on toisaalta, että Jumala on kaikkien tekojen tekijä. Eli siis mitään ei voi tehdä islamin ajattelun mukaan ilman, että Jumala sallii sen tekemisen. Niin silloin tulee se kysymys, että jos ihminen tekee syntiä, niin tavallaan Jumala on kuitenkin se, joka sallii ihmisen tehdä syntiä silloin, kun hän kuitenkin sitten rankaisee ihmistä tästä synnistä, niin missä on silloin Jumalan oikeudenmukaisuus? Ja vastaushan on siis useimmiten ollut islamilaisessa filosofiassa se, että vaikka ihminen ei pysty tekoihin ilman Jumalan lupaa tavallaan, niin ihminen pystyy tahtomaan tekonsa. Siis ihminen haluaa tehdä syntiä, selkeä Jumala tekee mahdolliseksi ihmiselle tehdä niin kuin hän haluaa, eli tehdä syntiä, jolloin moraalinen vastuu jää siinä ajattelussa sitten kuitenkin sinne ihmiselle. Mutta siitä on varmasti keskusteltu, mä väittäisin, että jopa enemmän kuin ehkä kristillisessä teologiassa tästä vapaan tahdon käsitteestä. Siis tämä vapaa tahto tosi on keskeinen asia. Se liittyy mieleen ja terveeseen mieleen. Ja sen takia ihmisellä on tämä erikoisuus juuri mielensä takia, juuri aivojensa takia, niin toisilla ei ole sitä ajattelukykyä eläimillä, kuten ihmisellä tai jinneillä, koska tämä on myös vapaa tahdon alainen, sillä on vapaa tahto, niin sanotut henkiolennot, niin niilläkin on vapaa tahto, ja neitä tuomitaan samalla tavalla, kuten ihmiset tuomion päivänä. Mutta tässä tärkeänä muistaa, että Jumala on sallinut siis on voinut pakottaa kaikki uskomaan. On voinut laittaa merkkejä maailmassa, jotka pakottavat kaikki uskomaan. Mutta tämä maailma on tehty nimenomaan koetta varten, jolloin on näin annettu näille ihmisille ja jinneille mahdollisuus valita, uskovatko tai ei, tottelevatko vai ei. Vapaa tahto liittyy hyvin läheisesti myöskin pahan olemassaoloisiin kysymykseen, miksi on pahaa maailmassa. Eikö olisi parempi, että Jumala olisi luonut sellaisen maailman, jossa ei ole pahaa? Ja siinä tullaan juuri tähän ajatukseen, että islamissa teologisessa, että silloin jos Jumala olisi luonut tällaisen täydellisen maailman, jossa on pelkkää hyvää, niin silloin siis se, jos ikään kuin kun meillä ei olisi vapaata tahtoa, niin tämä olisi vain sellainen marionettiteatteri. Eli silloin me menetettäisiin ikään kuin se inhimillisyytemme. Eli silloin ihminen olisi niin kuin kellokoneisto, että siis Jumala on niin kuin ikään kuin laittanut asetukset paikalle ja silläkin ihminen tekee täydellisen hyvää pelkästään. Niin se olisi toki kaunis maailma, mutta se on sitten sellainen nukkekotimaailma, joka ei ole todellinen, koska siinä ei ole todellisia toimijoita, jotka vapaan tahtonsa avulla tekisi ratkaisuja. Ja myöskin se, että silloin ei tavallaan ei olisi myöskään sitä hyvää, kukaan ei tekisi hyvää niin kuin omasta tahdostaan, vaan sen takia, että hänet on nyt vain yksinkertaisesti säädetty tekemään tietty toiminto tiettynä aikana. Eli siis siinä on hiukan vaikeaa niin kuin päästä irti siitä pahasta ilman, että samalla menetetään tietty inhimillisyys maailmassa. Mutta mitä tulee tässä yhteydessä ajatella jälleen heräämisestä, tai voiko sanoa jälleen syntymisestä? Kummasta itse asiassa? Onko tämä pelkästään semanttinen ero vai aito käsitteellinen ero? No ei, en mä käyttäisi niin kuin jälleen syntymistä, koska sehän tulisi mieleen, että ikään kuin syntyy siihen samaan, niin kuin, tai siis se ajatus on juuri se, että kuolleet herätetään niin kuin siinä vanhassa muodossaan eloon. Niin kuin mä puhutin herättämisestä tai oikeastaan ihan itse käytän niin kuin kristillistä teologista termiä ylösnousumus, joka mun mielestä on tämmöinen sama myöskin noin niin kuin etymologisesti arabian qiyama tarkoittaa nimenomaan nousta pystyyn, nousta ylös. Niin mä itse puhun ylösnousemuksesta, mutta ehkä jälleen syntyminen vie ajatukset niin harhaan, se vie intialaisiin ajattelumalleihin, jossa synnytään ikään kuin siihen maailmanmenoon uudestaan, ja siitä ei ole kysymys. Toki siinä on kuvauksia, että teitä kasvatetaan takaisin maasta, eli että nämä ruumiit kasvavat takaisin maasta. Se itiö, joka jää jokaisesta ihmisestä tuhoutumatta, niin se Jumala lähettää vettä taivaasta ja ruumiit kasvavat. Ja sitten pasunan puhaltamisen yhteydessä niin nämä sielut menevät takaisin ruumiin, jokainen omaan kehoon. Mutta nämä kehot ovat erilaisia kuin nämä kehot, mikä meillä on nyt, koska ne on tehty sitä maailmaa varten, ei tätä maailmaa varten. Ikään kuin ikuista maailmaa varten, joo. Kestävämpiä kehoja.
paratiisikuvaukset Koranissa ovat hyvin runollisia ja kauniita, kun puhutaan virvoittavista puroista ja hedelmistä. Ja helvettiin liittyy luonnollisesti nämä tulenkatkuiset asiat, mutta mitä muuta haluaisitte todeta näistä valinnoista paratiisista ja helvetistä paikkoina? Jos nyt ajattelee ihan Koranin kuvauksia, niin kyllähän siellä, jos paratiisista liikkeelle lähdetään, niin se on hyvin tuommoinen niin kuin nautintojen paikka, että siellä korostuu aivan tällaiset niin kuin fyysiset nautinnot, mutta ovatko ne sitten tietysti, pitääkö ne ajatella sitten fyysisinä niin kuin nykyruumiissamme ikään kuin vaan jotenkin kuvainnollisesti, että se on tietysti toinen asia, mutta että kuitenkin se Koranin tapa kuvata paratiisia, ne keskittyy juuri syömiseen, juomiseen, ihan inhimilliseen kauneuteen, siellä on kauniita tarjoilija poikia ensinnäkin, että siis se on niin kuin estetisoitu ympäristö. Ja sitten on tietysti nämä paratiisin huurit, eli paratiisin neidot, jotka myöskin Koranissa tulee vahvasti esille. Ja kyllä se sieltä välittyvä kuva on erittäin vahvan aistillinen. Ja toki sitten helvetin rangaistusten kohdalla on päinvastoin, että siellä on sitten juuri näitä tulen liekkiä ja ihoa, joka palaa pois ja sitten kasvaa uudelleen, jotta se voisi palaa uudelleen. Ja vastaavasti esimerkiksi juuri kaikki nuo ruokanautinnot, mitä ihmisellä on paratiisissa, linnunlihaa ja viiniä ja maitoa ja raikasta vettä ja näin edelleen, niin niiden kaikkien vastakohtana sitten piikkiset kasvit ja visva ja tulikuuma vesi ja mitä kaikkea siellä olikaan, että ne on hyvin vahvasti aistillinen myöskin tuo negatiivisella tavalla sitten tuo helvettikuvaus. Ja tästä on ollut sekä islamin sisällä että sitten niin kuin uskontojen välissä polemiikissa ollut paljonkin puhetta. Ja sekä islamin sisältä että sitten kristillisestä puolelta on usein heitetty ikään kuin syytteenä tuo paratiisin, varsinkin paratiisin aistillisuus muslimeille, että te vain odotatte pääsevänä sinne aistinautintoihin. Se on hyvin helppo kääntää myöskin toisinpäin, että kristinuskolla on aina ollut jotenkin jännittynyt suhde nautintoon. Että jos nautinto on niin kuin islamista kannalta sallittua, se on Jumalan sallimaa, niin miksi ei saisi nautia, että miksi meidän pitäisi niin kuin näyttää murjottavilta ja elää ankeita elämää, jos kerran Jumala on luonut kaikkea hyvää, se on se islamilainen ajattelu. Kuitenkin se, tässä on pakko mainita vielä se sielullinen nautinto, ja se on se tärkein ja paras nautinto kaikista näistä, että pääsee näkemään Herransa. Islamilaisessa paratiisitulkinnossa on tosiaan kaksikin semmoista niin kuin ikään kuin vaihtoehtoista mallia. Toinen on juuri tuo, mitä Anas Hajar esitteli, että ne fyysiset nautinnot ovat siellä, mutta ne ovat niin kuin tavallaan sekundaarisia, ne ei niin tärkeitä, kun se Jumalan välittömän läsnäolon kokeminen, että se on se suuri nautinto, ja sitten on toki tällaisia niin kuin pienempiä ja poimitaan niin sivuseikkanautintoja, jotka on nämä fyysiset. Ja sitten on tietysti ollut nämä, jotka ovat olleet ihan sitä mieltä että kaikki fyysiset nautinnot ovat kuvainnollisia, että niitä ei ole tarkoitettu otettavaksi kirjaimellisesti. Mutta sunnallisuuden valtavirta toki on sitä mieltä, että kun ne Koranissa sanotaan, että ihminen saa linnunlihaa paratiisissa, niin ihmisestä saa linnunlihaa ja täydellisiä hedelmiä. Myöskin kasvissyöjille löytyy sieltä kyllä. Hedelmät ovat kaikki täydellisiä, että niissä ei niitä. Jokainen tietää, miten kiusaista on poimia omenoita kaupan hyllyltä ja saa sitten se, missä on mustelmia ja kolhuja ja muuta, niin paratiisihedelmissä näitä kuulemma ei ole. Joka pala on eri makuinen. Ai niinkö? Jokainen niin. Pala omenasta on eri makuinen. Joo, se näyttää samanlaiselta kuin mikä on maan päällä ollut, mutta se on erilaista ja joka kertaa se on uutta kokemusta. Aina muuten, jos elää ikuisesti, niin kyllä kyllästyy, jos on kaikki samanmakuista. Aivan.